Terve kaikki katsojat. Mun nimi on Jaakko Muhonen Tervehdys, mä oon Jutta Niela. ja me ollaan täällä nyt yhdessä kertomassa sulle tästä meidän uudesta Kristustietoisuusretriitistä, joka tulee tuohon elokuussa. Toisella teemalla uudesti syntymä. Joo. Ja tämä on ajankohtainen teema, eli tämä käsittelee energian uudistamista, vanhasta irti päästämistä, vanhalla psykologista kuolemaa, siunaamista ja sen kautta uuteen runsauden energian nousemista, jonka perustana on Kristustietoisuus. Kyllä, ja nimenomaan semmoinen syvä sisäinen rauha, mitä tällä hetkellä muutenkin täällä maailmassa tarvitaan, niin tämän ytimessä on semmoinen oma syvä sisäinen selkeä tyyni rauhantila. Kyllä, joo. Ja retriitti on 2-päiväinen kaunissa ympäristössä. Ja sitten meillä on käytettävissä myös tämmöinen Sofia-kappeli, eli me tullaan tekemään kauniita siunauksia ja seremonioita sitten päivän päätteeksi Sofia-kappelissa, joka tukee sitten tätä teemaa. Kyllä, tämä ympäristö on tosi tärkeä ja me ollaan aiemmilla retriiteillä huomattu, että se niin kuin ympäröivä luonto tukee myöskin todella kauniisti sitä jokaisen omaa sisäistä matkaa, mitä sen viikonlopun aikana tapahtuu. Että ne on tärkeitä elementtejä. Kyllä. Ja tämä on toiminnallinen retriitti, että siinä mielessä me ei olla hiljaisuudessa ja niin sanotusti toimettomuuden tilassa, vaan me työstetään aktiivisesti. Ja varmaan nyt seuraavaksi voisi vähän kertoa siitä, että miten retriitti etenee ja mitä me työstetään. Joo, aloita sä vaikka Jaakko, sulla oli hyviä pointteja tuossa ennen kuin ruvettiin videoimaan. Joo, eli ensimmäinen päivä on varattu siihen, että me tehdään syvää irtipäästämistä, anteeksiantoa ja siunausta. Eli se, että me ikään kuin päästetään siitä vanhasta irti, joka pitää meidät vielä siellä niin kuin vanhassa toimintamallissa ja mahdollisesti siinä ei-runsaudessa. Ja myös energeettisesti pitää. Eli tämä on tosi tärkeä. Koko päivä varattu siihen työstämiseen, sen käsittelyyn, erilaisin menetelmin, rukouksin, meditaation, liikkeellä ja äänellä ja siunauksilla. Kyllä. Ja nimenomaan ollaan otettu näitä niin kuin konkreettisia elementtejä. Ja minkä takia? Niin sen takia, että kun me ollaan ihmisiä ihmiskehoissa, niin on tosi tärkeää, että saat sellaisia tavallaan työkaluja, asioita, jotka tuo sen sisäisen prosessin hyvin konkreettiseksi. Ja sitä kautta sulla on mahdollisuus aivan kuin myös kiinnittäytyä uuteen. Mutta niin kuin puhuit tuossa niin kuin siitä psykologisesta kuolemasta, niin itse olen esimerkiksi tällä hetkellä myöskin käynyt läpi suuria elämänmuutoksia, niin yksi mikä on tärkeä asia on se, että me saadaan sitä tasapainoa, uskallusta, aivan kun päästään irti ja sitä luottamusta ja uskoa siihen, että me voidaan hypätä tuntemattomaan. Ja tämä retriitti myös tukee sitä, että sä saat sitä henkistä, psyykkistä, konkreettista tukea siihen, että sä voit lähteä tekemään tällaista prosessia, joka on syvempi, ehkä ensimmäistä kertaa elämässä tai ehkä jo useampaakin kertaa vai? Kyllä, joo. Ja sitten tässä henkisellä piirissä tällä hetkellä on vähän semmoinen buumi vähän, että ihmiset rypee niissä vanhoissa traumoissa, niissä menneisyydessä ja se estää sitä, että me päästä ikään kuin kohoamaan uuteen. Niin tämä on yksi mahdollisuus käsitellä nyt irti sitä vanhaa, koska sitten seuraavassa päivässä me mennään uudistamaan energiaa. Kyllä. Eli me tehdään se Kristustietoisuudesta. Saat pohtia retriitille, että mitä Kristustietoisuus sinulle tarkoittaa, mutta siihen liittyy armoa, siunausta, sisäistä voimaa, Jumal-yhteyttä, rakkautta, lempeyttä, rauhallisuutta ja luottamusta ja tämmöisiä elementtejä. Ja sitten me ikään kuin synnytetään se uudelleen sen toisen päivän jälkeen. Sä pääset synnyttämään uutta energiaa, uutta ajattelutapaa, joka nostaa sut sinne kauniiseen rukouksen tilaan, luovaan kiitollisuuden rukouksen tilaan, joka alkaa nostaa sua runsauteen.
Kyllä, ja mä tartun nyt tuohon kiitollisuussanaan, koska siis kaikki on kuitenkin loppupeleissä siellä taustalla myöskin sitä energiaa ja sellaista taajuutta, mitä se sun oma olotila, olemisen tila, läsnäolo luo. Niin silloin kun me pystytään oikeasti tulemaan sinne armoon ja anteeksiantoon ja irtipäästämiseen, niin me voidaan lähteä löytämään oikeasti sieltä sisältä käsin sitä kiitollisuuden tilaa esimerkiksi, joka itsessään on hyvin korkeavärähteinen tila. Ja se lähtee muuttamaan sitä, että miten mä olen läsnä hetkessä, miten mä koen elämän, miten mä näen, miten mä ymmärrän, miten mä hyväksyn. Ja tämä on alkeminen sisäinen henkinen prosessi. Eli tällä retriitillä sä saat myöskin tukea siihen, että miten sä pääset aivan kuin itsestäsi myöskin löytämään niitä ominaisuuksia, jotka sitten lähtee nostamaan sua hyvin maanläheisesti. Kyllä, sanotettuna. Joo, juuri näin. Ja kiitollisuus on myös, se luittaa sua henkisille tasoille, se laajentaa sua, se avaa sua, se ikään kuin avaa mielen ihan toisella tavalla vastaanottamaan sitä elämän runsautta. Ja sitten se antaa rohkeutta. Se antaa rohkeutta astua eteenpäin, uuteen, kokeilla. Ja sitä kautta sitten ikään kuin tämä alkaa tämä uusi vaihe energiasta luominen alkaa ikään kuin viedä sua. Eli siihen tarvitaan tällaisia perustavaa laatua olevia energeettisiä muutoksia ja ajatustavan muutoksia ja kokemus sisällä, josta sitten syntyy tämä uudesti syntymä ja avautuminen. Kyllä, ja puhuit just tuosta rohkeudesta ja tasapainosta, niin me tarvitaan tosiaan sitä, jotta me pystytään sitten kehollistamaan se uusi, niin on 2 tosi tärkeää asiaa, mitä me tarvitaan, ja ne on ne feminiini- ja maskuliiniprinsiipin. Feminiini antautuminen, eli antautuminen on sitä, että mä uskon ja luotan syvästi, mä uskallan tavallaan hypätä tuntemattomaan, ja mä pystyn menemään sitä kohti, vaikka mä en pysty välttämättä tietää kaikkea etukäteen. Ja sen pariksi me tarvitaan myös se maskuliini, joka on se vakaa turva, joka on sitten se määrätietoinen, sitoutunut, joka myös luo sitä struktuuria, kannattelee sitä tilaa. Mutta että tuolla retriitillä myöskin se, että siellä saa myös sen tuen niin kuin sieltä meidän henkilökohtaisista matkoista, jotka tietysti räätälöityy sinne, miten ohjaus tapahtuu, niin se on myöskin kannatteleva voima, että sä et ole yksin siellä, vaan että sä oot yhdessä muiden kanssa ja sen ohjauksen kautta saat niin kuin sitä kokemusta siitä, että miten esimerkiksi nämäkin prinsiipit toimii yhdessä. Eli inspiroivia elementtejä tueksi sun omalle matkalle. Juuri näin. Ja siitä tulee se kaunis tasapaino feminiinin ja maskuliinin energia yhdistymisestä, josta tulee se vastaanottavaisuus ja sitten se sisäinen voima ja sitten se voima uudistaa sun elämässä, nousta siihen uuteen energiaan, lähteä uudella tavalla avautumaan, kokemaan, ottaa uudella tavalla haasteita vastaan. Ja tämä kaikki lepää siinä Kristustietoisuuden pyhässä valossa, armossa, rakkaudessa. Silloin se on kaunis energia. Se ei tule egosta, vaan se tulee sieltä syvemmältä sydämen tasolta ja se kannattaa tätä prosessia ja se kannattaa, rakas kuulija, sua eteenpäin näinä aika raskaana aikoina, mitä tässä nyt eletään. Kyllä, ja sitten kun ajatellaan ihan sitä Kristustietoisuutta ja mennään taas tosi käytännönläheiseen ja maanläheiseen tapaan tutkia, mitä se on meidän ihmiselämässä, niin sehän on nimenomaan pyhä liitto feminiinin ja maskuliinin välillä myöskin. Eli nyt mä palaan taas siihen, mitä mä äsken sanoin, eli esimerkiksi kun se antautuminen ja sitoutuminen on pyhässä tasapainossa, ja sä käytät tasapainoisesti näiden kummankin energian laatuja ja hyödynnät niissä olevia elementtejä sun käytännön elämään, niin silloin sä elät todeksi Kristustietoisuutta, koska sinussa toteutuu se pyhä liitto näiden 2 eri aspektin välillä. Se oli kyllä kauniisti sanottu. Mä luulen, että tämä on varmaan tässä nyt tämä esittely. Joo. Eli sydämellisesti tervetuloa uudistamaan sun elämässä. Olkoon se minkälaisessa tilanteessa tahansa, niin me uskotaan, että sä tulet löytämään tästä uudenlaisia näkökulmaa, energiaa, irtipäästämistä, avautumista, luovuutta
ja näitä Kristustietoisuuden kauniita elementtejä sun elämääsi.